nyt me menemme seuraamaan vähän tunnelmia tänä viikonloppuna käynnissä olevasta Arctic Lapland rallista. Rallikaudestaan tulee äärimmäisen mielenkiintoinen, on hirvosta, on räikköstä ja totta kai se lööpi peikko siellä, mutta nyt katsotaan miten sujuu Arctic Lapland ralli. Räikkönen astui median eteen ensimmäisen kerran VRC-kuljettajan roolissa torstaina. Rento Räikkönen jutteli niitä näitä, mutta vakuutti olevansa rallissa mukana tosi tarkoituksella. No, en mä nyt varmaan lähtisi ajaa, jos en mua kiinnostaisi nääkään hommat. Että ei se ole ikinä ollut kiinnostuksesta kiinni, että mä olisin lopettanut jo kauan aikaa sitten, jos en mä olisi halunnut ajaa. Että ei mulla, kukaan mua ei pakata siihen, eikä mun tarvi ajaa, jos mä haluan. Että tietenkin kun ajetaan, niin aina yritetään parhaamme ja niin lujaa mennään kuin pystytään. Että tietenkin täytyy olla realistinen, että meillä on paljon opeteltavaa ja ei se tapahdu ihan äkkiä. Että ehkä formuloissa on semmoinen helpompaa, että sä ajat samoja ratoja ja suht samanlainen joka kierros, että sä tiedät ja osaat olettaa mitä tapahtuu, mutta rallissa on niin paljon erilaisia asioita, mitkä muuttuu ja täytyy suht nopeasti tehdä ne oikeat valinnat, että katsotaan mitä tapahtuu. Mutta. Arctic Lapland ralli käynnistyi perjantaina. Ensimmäinen EK oli Räikkösen osalta menestystarina. Kimi oli toiseksi nopein, jääden tiimikaverit Dani Sordosta vain 5 sekuntia. Toisella erikoiskokeella astui Newtonin lait voimaan, kun vauhti ja pito ei enää kohdanneet. Räikkönen kuuli nuotin väärin ja niin Citroen lähti kuin nappipaidasta. Vähän turhamainen pieni penkka ulos ja siinä oli semmoinen jalanpaksuinen puu, niin mentiin läpi siitä, mutta noita tulee, että sen takia me tänne tultiinkin, että opitaan kaikkea. Jotenkin aika hankala keli, tuo sato lunta, niin ei oikein nähnyt. Meillä oli valot vähän liian ylhäällä ja ei nähnyt mitään sitten. Ja kaiken näköistä yhdellä pätkällä mentiin pysteessä pitkäksi ja jouduttiin pakittelemaan. Kaikkea tapahtunut, mutta ihan hyvä, että sen takia just tultiin tänne, että sählätään täällä nyt sitten, mitä on sählättävää ja opitaan niistä, niin jos ei tarvitse sitten kisoista. Niin. Tultiin semmoista hyppysuoraa, jonka jälkeen oli meillä oikein 3 kiristyy ja Kimi tuli mutkaa ja käänsi vähän rajusti ja ei kääntynyt ja sanoi, että ei se ollutkaan 5, just niin, että se oli 3. Sitten hän itse myönsi, että hän kuuli väärin tai ymmärsi väärin sen nuotin, mutta niitä vaan sattuu, että saa tietysti tuolta kun meet kenen vaan luo, niin tulee pitkiä tarinoita, että se vaan kuuluu asiaan. Kimi ei ollut ainoa kova onninen Räikkönen tässä rallissa. Kimin veli Rami heitti Fiat Grande Puntonsa 3. katon kautta ympäri. Ja tämä on siis sama auto, millä Kimi ajoi Jyväskylän osakilpailussa viime vuonna. No se ei ollut vasen 6. Ja ilmeisesti oli veljes viimevuotiset nuotit, millä mentiin. Kyllä vaan. Oli hän toki itse tarkastettu, mutta vähän optimistinen nuotti ehkä siihen paikkaan. No kerro sitten, mitä tapahtui? Lähti pyöriin, miten päin ja kuinka pitkälle mentiin ja montako kertaa? No tiedonkerron mukaan 172 oli vauhtia ja sitten keulan kautta se lähti pyöriin, mutta katsojat sanoit 3 kertaa, itse en ole ihan varma. Mitäs nenään tapahtui? Se otti vähän osumaan. Siitä varmaan tuli noin ikkunat sisään. Viisti nenän varttava. Arctic Lapland rallissa mentiin ensimmäisen päivän jälkeen yötauolle Kimi Räikkösen tallikaverin Dani Sordon johdolla. Toisena oli Juha Salo. Kimi löytyi sieltä 74 ja kärkeen oli tullut tulossa ajon takia jo yli tunnin ero. Rovaniemellä oli myös Kimin henkilökohtainen fysio Mark Arnold, joka on työskennellyt Kimin kanssa jo vuodesta 2002 lähtien. Rallin ja formulan treenaaminen on lähes samanlaista. We keep doing the same sort of training from talking to Kimi. He finds the rally side of things a little easier. It's not quite got the G-forces and the stress of a Formula One car. The driving position is quite different. Muscles work in a slightly different way. So it's really just talking to him, working on him and finding out what areas are working more, what areas are working less and adjusting the training towards that. He's sitting in the car a lot more, so with the note-taking and all the recce's that they do, as well as the driving on top of that, they spend a lot more time in the driving position and bouncing up and down a lot more than they would in a Formula One car. Arctic Lapland ralli päättyy tänään noin kello 16 ja MTV3.fi seuraa tietenkin tapahtumia äärimmäisen tarkasti.
koko kattava paketti tästä rallista tulee MTV3-kanavalla tulosruudussa kello 19.20.